Radioklassikilla on taiteilija vieraana tänään Elisa Järvelä. Hän on viulisti. Tervetuloa Elisa Klassikille ja tähän haastatteluun. Kiitos, kiva kun kutsuitte. Mistä olet tupsahtanut tänne Tampereelle? No mulla on semmoinen tausta, että mä oon Keski-Pohjanmaalta, Vetelin kunnasta kotoisin ja tällä hetkellä vaikutan Helsingissä, mutta aika paljon tulee tuolla maailmalla pyörittyä viulun kanssa. Ja mun soiton harrastus alkoi jo hyvin varhaisessa vaiheessa. Niin, sinä tartuit 4-vuotiaana viuluun ja jouseen. Äitisi oli viulisti, eikö vain? Kyllä, Raila Järvelä opettaa tänäkin päivänä Keski-Pohjanmaan konservatoriossa ja sain olla etuoikeutettu ja päästä heti jo siihen musiikkiin jo nuorena kiinni ja se oli hyvin luonnollinen ratkaisu. Ja aluksi tietenkin tämä viulunsoitto oli sellaista leikkimistä ja leikkimielistä, mutta sitten aina vuosien myötä siitä tuli yhä tavoitteellisempaa. Ja kyllä on tosi iloinen ja onnekas, että saan tehdä työtä, mistä tykkään ja mitä rakastan. Mikä on sitä omaa lempimusiikkiasi? Pystyykö sellaista määrittelemäänkään? No se on aika laaja skaala. Mä työskentelen niin monen eri genreen parissa. Tietenkin klassinen musiikki on antanut valtavan suuret työkalut ja pohjan sille ja mahdollistanut, että pääsee myös tutkimaan muita osa-alueita musiikin rintamalla. Ja tykkään paljon jazz-musiikista. Rakastan soittaa EDM-musiikkia, eli elektronista musiikkia. Ja mikä tänä päivänä on hyvin hallitsevaa myös ja kiva, että näitä voi myös yhdistellä. Ja ihan tanssimusiikista poppiin ja rockiin, mutta se klassinen on aina siellä, mitä haluan joka paikkaan kuljettaa. Että se on niin rakas mulle ja sitä olen kuljettanut ihan koko elämän tähän asti ja tuun varmasti jatkossakin viemään. Ympäri. Se on ollut kuitenkin pohjana sille tekniikalle, mikä sinulle viulistina on kehittynyt, että ilman niitä lukuisia etydeitä tai konserttoja tai niitä vaativia teoksia, niin ilman niitä ei olisi sitten tekniikkaa tulkita mitään muutakaan. Näin. Joo, se on totta. Tekniikka on hyvä hallita ja hyvä instrumentin käsittely ja niin kuin mä aina olen sitä mieltä ja sanonut, että hyvällä muusikolla tulee olla ja omata tietotaito, tavoitteellisuus, kärsivällisyys ja myöskin niin kuin intohimo siihen musiikkiin. Mutta kyllä sitä lukuisia tunteja ollaan kulutettu tuolla luokkahuoneessa harjoitellen ja monia kesiä. Kesät meni kesäleireille ja mestarikursseilla ympäri Eurooppaa ja myös Suomessa meillä on paljon mahdollisuuksia annettu harrastaa ja ottaa osaa eri kursseille ja musiikkileireille. Ja tämä on hirveän suuri rikkaus, mitä myöskin musiikkiopistot ja konservatoriot ja Sibelius Akatemia tarjoavat. Mun lopputuo käsitteli akatemiassa tämmöisiä viulunsoiton opetuksen pedagogisia elementtejä, joissa mä sitten perehdyin tähän opetustyyliin ja se on kyllä ollut hyvin mielenkiintoista. Monesti sitä aina miettii silloin, kun opiskeli, että voi kun sitten kaikki on ohi, kun saan tutkinnon suoritettua. Mutta silloin, kun sen A-tutkinnon suoritin, niin siitähän se todellinen työ vasta alkoi. Ja koko läpi elämän se on kehittymistä muusikkona. Itse olet valmistunut siis 5 vuotta sitten, pitääkö paikkansa Sibelius Akatemiasta. Mitä sen jälkeen olet sitten, kun opiskelijaelämä on jätetty taakse kaikki ne koukeroineen, niin minkälaista on sitten muusikon elämäsi ollut siitä lähtien? No mulla on ollut aika moninaista musiikkia saanut tuottaa ja eri artistien kanssa ollut vahvana elimenä taustajoukoissa ja myöskin levyttävänä artistina. Mä oon päässyt asumaan ulkomailla ja toteuttamaan siellä omia unelmiaan ja se myöskin jatkuu edelleen. Mä oon innostunut tällä hetkellä säveltämisestä ja mulla on ihan kohta tulossa omia kappaleita, että ne on ihan julkaisua vaille valmiit.
se on ihan mielekästä puuhaa. Lontoossako se toinen koti sijaitsee vai missä kaikkialla asut? Kyllä. Tällä hetkellä on toinen koti Lontoossa ja siellä olisi tarkoitus ensi keväänä viettää sitten enemmän aikaa, tuottaa musiikkia ja konsertoida. Mutta tietenkin tukikohta on täällä Suomessa. Tämä Radio Klassikin järjestämä Tempo-palkinto, sehän ei ole kilpailu. Miten sinä katsoisit, että nuorille muusikoille niin tulee tarpeeseen tällainen mahdollisuus saada tunnustusta ja näkyvyyttä ja kuuluvuutta ilman kilpailua, niin minkälainen asia tämä voi olla nuorelle muusikolle? Mun mielestä tämä Tempo-palkinto, mikä nyt tullaan jakamaan maaliskuun alussa, se on todella hieno tilaisuus nuorelle osaajalle ja muusikolle päästä näyttämään niitä omia kykyjänsä ja saamaan tunnustusta tehdystä työstä. Että mehän harjoitellaan useita tunteja siellä omassa rauhassa ja myöskin ryhmissä ja orkestereissa ja tehdään sitä työtä, puurataan siellä. Mutta sitten aina tällaiset kilpailut ja konsertit ja vastaavat, niin kyllä se luo semmoista porkkanaa ja tavoitteellisuutta ja motivaatiota siihen omaan tekemiseen. Mä oon ollut aina sitä mieltä, että jokainen yksilö, niin me ei kilpaile ketään vastaan, vaan me tehdään sitä omaa tietämme. Me ollaan jokainen jossain asiassa hyvä. Ja voi tulla hetkiä, että kun toiselle suodaan se kirkkain kruunu päähän, niin ehkä seuraavalla kerralla se olet sinä. Ja osata iloita ja olla onnellinen myös sen kollegan ja sen kaverin puolesta. Tällainen kateus ja sellainen negatiivinen ajattelu, niin mä haluaisin sen potkasta kaikilta mielestä pois, koska se on vaan hidaste sille omalle eteenpäin menolle, koska me tehdään kuitenkin sitä omaa tietämme. Tämä meidän Tempo-palkintomme, sehän on kannustava palkinto. Toki kaikki eivät voi mitenkään tulla palkituiksi. Meillä on 6 kategoriaa tässä ja jokaisesta kategoriasta sitten 1 palkitaan rahapalkinnolla, mutta myös tunnustuspalkintoja siis on olemassa. Laulaja, instrumentalisti, säveltäjä, kapellimestari tai kuoronjohtaja, kuoro, orkesteri tai yhtye ovat nämä kategoriat. Miten sinä, Elisa, ajattelet, että mitä tämä Tempo-palkinnon saaminen voisi merkitä? Siinä on kuitenkin rahaa ja sitten näkyvyyttä. Minkälainen tuki se voisi olla uransa tekevälle nuorelle? Se on ihan valtavan suuri tunnustus ja tuki. Ja antaa hyvän jatkumon sille tekemiselle ja soittoharrastukselle tai ammatille. Ehkä mahdollisesti saattaa tulla sellainen halu tehdä kenties oma levy tai vastaavanlaisesti. Ehkä haluaa ottaa osaa jollekin mestarikurssille ja saada oppia ulkomailta lisää tai kotimaasta. Että on ihan mieletön määrä mahdollisuuksia, mitä voi sitten käyttää. Nyt on vielä mahdollisuus osallistua siis tähän Tempo-palkintoon. Radio Klassikin nettisivuilta löytyy siihen linkkiä, tai sitten voi suoraan tempoawards.fi, eli Tempo Awards englanniksi, niin tuolta nettisivulta käydä katsomassa, että löytyykö lähipiiristä sellainen taituri, joka 3000 euron suuruisen rahapalkinnon tähden ja muiden tunnustusten tähden, mitä tästä voi saada, niin viitsisi lähteä hakemaan. Hakuaikaa on tuonne marraskuun loppuun, eli tämän kuun loppuun vielä jäljellä. Elisa Järvelä, sinä sanoit, että olet ryhtynyt myöskin säveltämään. Millaista on sinun kirjoittamasi, sinun oma musiikkisi? Sitä on vähän vaikea nyt, kun en voi sitä kuulla, mutta jos sanoin kuvailet, niin minkälaista musiikkia sinä sävellät? Sävellän elektronista klassista pop-musiikkia. Että siinä yhdistyy nämä kolme genreä, ainakin tähän asti, mitä olen viimeisimmissä kappaleissa saanut aikaan.
Onko sähköviulu sinulla inspiraation lähteenä tälle genrelle? Se ei ehkä välttämättä ole, että kyllä se on se ihan tämä tavallinen puuviulu, mikä antaa niin vallattoman määrän eri sävyjä ja mahdollisuuksia tuottaa sitä äänimaailmaa ja sä voit ilmaista eri tunteita sillä, niin kyllä se on se, mikä on mua innostanut ja innoittanut eniten. Ja mullahan on sellainen 1700-luvun vanha viulu käytössä, mikä sitten on hyvin moninainen instrumentti, että se on, siinä on tummaa sävyä ja myöskin kirkkaat äänet hyvin, hyvin selkeänä, että se on semmoinen inspiraation lähde. No varmasti instrumentalistille tulee siitä soittimesta sellainen ystävä, joka on päivittäinen kumppani, siitä pidetään huolta, katsotaan, että se voi hyvin ja sen kanssa yhteistyö on oltava saumatonta. Minkälainen persoona tämä sinun oma viulusi on? Se saattaa välillä olla aika villi sielu, mutta niin on kyllä soittajakin. Ja ymmärretään kyllä hyvin toisiamme, että ihan hyvässä suhteessa eletään. No, mutta te voitte viulun kanssa yhdessä tehdä siis todella monen tyyppistä musiikkia ja sehän on tässä, se voi olla rikkaus, mutta joskus hidaste sille, että ei tiedä mihin keskittyy. Ja tässä mainitsitkin jo, että se omien vahvuuksien löytäminen on tärkeää muusikolle, että löytää sitä omaa tyyliä. Niin millaisia neuvoja annat nuorelle, joka miettii, että mitä minun pitää tehdä? Mun mielestä on hyvä löytää se oma juttu ja kun on erilaisia persoonallisuuksia, että toinen saattaa olla hitaampi ja toinen nopeampi, sitten on ehkä semmoinen luovempi taiteilija ja sitten on taas rationaalisesti ajatteleva muusikon alku, niin tiedostaa ne omat vahvuudet ja myöskin heikkoudet ja tietää, minkä kanssa työskennellä. Mutta kyllä mun mielestä kannattaa olla avoin kaikelle musiikille ympärillä, mitä kuulee ja myöskin uhrata aikaa siihen oman instrumentin harjoitteluun. Tällä hetkellä itsellä tulee semmoisia kausia välillä, että joutuu hetkessä oppia hurja määrä uutta tekstuuria ja silloin joutuu myös harjoitella ihan tai pääsee harjoittelemaan vaikka junassa tai lentoasemilla mentaaliharjoittelua ja sekin on tärkeää. Mun mielestä ihan kulkee rinta rinnan tämä mentaaliharjoittelu ihan normaaliharjoittelun kanssa. Uskoa unelmiin ja mennä niitä kohti ja ei lannistua, niitä kompastuskiviä tulee kaikilla. Meillä ihan jokapäiväisessä arjessa me kohdataan välillä tulee niitä heikkoja hetkiä, mutta sieltä aina noustaan ja mitä voimallisemmin sieltä noustaan ja potkastaan taakse nämä murheet, niin kyllä mä sanon, että se tuottaa tulosta positiivisen kautta. Radioklassikilla on taiteilijavieraana studiossa Elisa Järvelä. Elisa, sinä olet juontajana tuossa meidän tulevassa Tempo-gaalassamme maaliskuun 2. päivä. Millaisia odotuksia sinulla tästä gaala-illasta oikein on? Mä odotan näkeväni salin täynnä kuulijoita ja tiedän, että meidän solistit ovat ihan todella tasokkaita ja oman alansa parhaimmistoa. Ja ihana päästä seuraamaan sitä niin läheltä, aistimaan näitä tunnetiloja ja kun musiikki on läsnä meidän jokapäiväisessä elämässä muutenkin ja vaikuttaa meidän tunnetiloihin, niin siellä varmasti käydään monenmoisia tunteita ja tunnetiloja läpi siellä ihanassa musiikkitalon salissa. Eli 2. päivä maaliskuuta Tempo-gaala Helsingin musiikkitalolla ja toinen juontajista on Valtteri Torikka ja toinen on Elisa Järvelä, joka on ilokseni vieraana täällä Radio Klassikin
iltapäivässä. Elisa, tähän loppuun vielä, kun kysyn tällaisen kysymyksen, että mihin suuntaat seuraavaksi ja millaisia unelmia sinulla on, niin toivon, että rohkaiset vielä meidän kuulijoitamme myös siihen, että unelmia pitää kuunnella ja niitä toteuttaa. Niin kerro sinä omista haaveistasi ja unelmistasi, joita kohti olet paraikaa menossa. Mun unelmana on kasvaa hyväksi muusikoksi ja tehdä mahdollisimman pitkään sitä työtä. Jatkaa yhteistyötä muiden kollegojen ja artistien kanssa. Tehdä omaa musiikkia, kenties pian oman levyn, päästä matkustamaan maailmalla. Ja se on sitä unelmaa, mitä elän jo parhaillaan, mutta unelmoin jatkuvasti lisää ja haluankin rohkaista kaikkia hakijoita ja myöskin siellä, jos kuulijana tällä hetkellä on joku, joka tuntee piston siellä rinnassa, että voisin hakea tähän, niin rohkeasti vaan hakemuksia sisään. Takaraja on 30.11. ja tehdään yhdessä hyvä ilta ja nautitaan musiikin ilosanomasta. Kiitos oikein paljon haastattelusta, Elisa Järvelä, ja kiva, kun kävit täällä Tampereen studiossa. Kiitos paljon.